No niin, tervetuloa kaikille, mä oon Kossu007 ja nyt mä teen tämmösen vähän erilaisemman videon. Tää ei oo pelivideo tai mitään, mut tää video on semmonen, missä mä luen teidän kommentteja. Ja tää on semmonen idea, mitä mä oon varmaan todellakin ensimmäinen tyyppi, joka tekee tästä videon. Et joo, ei kukaan oo, kukaan muu ei oo tehnyt tästä aiheesta video tai mitään. Okei, joo, elikkä mä teen siis video, missä mä luen teidän kommentteja, mitä mä oon löytänyt. Ja siis mä en halua mitenkään, tää ei oo mitenkään vihaa tai niinku kiusaamista niitä kohtaan, kenen kommentteja mä luen. Tää video on vaan tehty niinku komedian ja hauskuuden niinku, että nää on vaan niinku vitsejä, että älkää triggeröity, jos täällä kun teen kommenttia, että jos te suututte siitä, että mä voin teen kommentin ja teen vitsin teen kommentista, että älkää suuttuko ja katsotaan, mitä pidätte näistä videoista. Ja niin, että eiköhän katsotaan näitä kommentteja. Okei, joo, ja sit mä vielä varoitan, että jotkut näistä kommenteista voi saada teille niinku semmosen niinku ilmeen, niinku tollasen ilmeen, että kun te näitä kommentteja nyt näette, niin saattaa olla tommonen ilme, että ei mitään, ja kiitti Jokelle, kun teki tommosen hienon naaman, että menkää tilaa Joken kanava, linkki deskissä siihen. Okei, tää ensimmäinen kommentti, mitä mä nyt tässä luen, niin tässä on joku pro-pelaaja Victor pistänyt niinku monta. Se pisti niinku monta kommenttia putkeen, että se ei pistänyt näitä kaikkia samaan kommenttiin, vaan se kommentoi monta kommenttia putkeen, ja se kommentoi tälleen, että kiroilee, en tykkää, seksuaalista sisältöä. Ja mä mietin, että missä mun videolla on seksuaalista sisältöä, että jos löydätte, niin kertokaa. Ja se on niin huvittaa, kun se kirjoittaa niinku yhden kommentin, se kirjoittaa kiroilee, sit se pistää en tykkää ja seksuaalista sisältöä. Ja sori, kun mä kiroilen, mä tiedän, että jotkut ei tykkää siitä, mutta mä nytten kiroilen, mutta mä yritän pyrkiä silleen, että mä en kiroile ihan turhaa, että pahoittelen mun kiroilusta, mutta joo. Onks toi Endo homo, kun se sanoo, ettei se tykkää susta? Joo, Endo. Sä oot ihan pitun homo. No, sorry, mä kiroilen nyt, mutta joo, Endo, sä oot ihan Endo todella homo. Miksi te tykkää musta? Endo. Ei saakeli. Jep, kaikki nytten tietää, että Endo on homo, kun se ei tykkää musta. Kossu, en tarkoita tätä sellaisena, että vihaisin sua, mutta trolli tarkoittaa peikkoa. Kirjoittanut Urban trollaa sitä videoa. Okei, mut nyt kyllä tuntuu siltä, että tuo Atte vihaa mua, että kun en mä tiedä, mitä se liittyy mitenkään, että se vihaa mua ja trolli tarkoittaa peikkoa, että joo, mutta kiva nyt en tiedä, että trolli tarkoittaa peikkoa. Miks ette ikinä tietyö videoita? Okei, mä oon miettinyt jonkun verran, mitä se tarkoittaa, ja mä en oo vielä 100% varma, mitä se tarkoittaa tuolla tietyövideoita. Et se varmaan voi tarkoittaa tietovideoita, mutta mä en tiedä, miksi sä haluaisit, että mä teen tietovideoita, koska mä en tiedä yhtään mitään, koska mä en tiedä, että trolli tarkoittaa peikkoa tai mitään, että joo. Mun vanhin pehmolelu on Tigru, joka ei oo mennyt minnekään. No hyvä, mä vaan halusin ottaa tää kommentti, koska tää on mun mielestä niin kiva kommentti, että no hyvä, että se ei mennyt minnekään. Mullakin oli pehmoleluja, mutta mä en yhtään tiedä, minne ne on mennyt. Että jos joku tietää, missä mun pehmolelut on, niin soittakaa mulle, jos teillä on mun numero. Jos ei oo, niin lähettäkää kirjekyyhky. Okei, tää seuraavan kommentin konteksti on siinä, että mä tein GTA Money Glitch-videon, ja siinä piti niinku tehdä silleen, että sä jätät sun pleikan päälle aika moneksi tunniksi, ja sit sä saat tehtyä sitä rahaa. Ja mä mainitsin siinä, että kannattaa muistaa, että sähkölaskutkin on olemassa, että eikä niinku ihan omalla vastuulla tekee sitä. Niin joku oli kommentoinut, että mikä vitu sähkölasku, kun se virta menee muutenkin jatkojohtoon. Okei, meillä on tämmönen insinööri täällä tai jotain, että kannattaa pistää muistiin, että jos sähkö menee jatkojohtoon, niin ei tarvi maksaa niitä sähkölaskuja kai. En mä tiedä tietovideoita. Tää seuraava kommentti on mun videoista tai mitään, mutta tää on Joken videoista, että käykää tsekkaa Joken kanava, ja mä vaan otin tän tähän, koska mä tykkään tästä kommentista niin paljon, että tässä kommentoidaan, että by the way, Joke, susta tehdään vankilassa narttu. Kuka kommentoi tolle jollekin, että joo, susta tehdään vankilassa narttu, että Joke, muista se, että älä mene sitten tommosten ilmeiden kanssa sitten tonne vankilaan tai mitään, jos sä sinne joudut. Myks shoutoutti, tarttisin vaan 600 sub. Niin mitä te tarvitte? 600 subia! Anteeksi vaan, mutta tää on McDonald's. Ei, mä en käy töissä.
Okei, joo, mulla ei mitään hajua, mikä vitsi tossa oli takana, että pahoittele siitä ja mä meen tonne hyppää tosta kaivoon tai jotain. Et joo, mutta mä joo tietenkin myyn shoutoutteja, että jos haluatte shoutoutin, niin donatkaa mulle tommonen 50 markkaa tonne PayPaliin, mikä tossa näytöllä on. Et joo, tietenkin, kattokaa mua suoraan silmiin ja niinku miettikää, että tietenkin mä myyn shoutoutteja. Tietenkin jos mä teen shoutoutin, niin se hyödyttää jotain tyyppiä, joo tietenkin. Okei, tää seuraava kommentin konteksti liittyy myös Moneyglitchiin, ja tää oli semmonen, että kun mä julkaisin Moneyglitchin ja mä tein sitä Moneyglitchiin illalla myöhään ja sitten se julkaistiin jotain 11-12 illalla, niin sitten joku oli kommentoinut siihen semmoseen kommenttiketjun taas, että ei ollut kommentoinut kaikki mitä se olisi kommentoida samaan kommenttiin, vaan se kommentoi sitten pätkissä. Okei, se siis kommentoi eka, että yes! Kiitti, mutta nyt on yö. Voiks antaa vinkin, miten pelaan äitit salaa? mä kuvittelen jonkun siellä silleen niinku, jes, oli Moneyglitch, mä voin mennä tekemään rahaa. Sitä voi, tää on vähän myöhään. Voi kirjoittaa YouTubeen tutoriaaleja, että miten mä voin pelata äidit salaa. On oh no, toivottavasti se ei pelannu äidit salaa. Tai jos se pelas äidit salaa, niin en oo vastuussa, että jos se jäi kiinni ja 500 tykkäystä, niin mä teen tutoriaali, että miten pelataan äidit salaa, että jos haluatte sen, niin siitä vaan. Okei, me voidaan lopettaa tää video tämmöseen positiiviseen kommenttiin, että tää kommentti on tämmönen, missä lukee, että kukaan ei tykkää susta, ketään ei kiinnosta, että sun isosisko sai naurukohtauksen, PS, poista sun kanava. Joo, mutta joo, lopetetaan tuo tuohon, että kiitti kaikille aina niistä positiivisista kommenteissa. Kiva kuulla, että tykkäätte mun videosta tosi paljon ja mä menen nyt varmasti poistamaan mun kanavan, koska mä teen mitä muut käskee mua tietenkin. Mut joo, että jos piditte tästä videosta, niin muistakaa jättää tykkäys. En tiedä, onko tää video nyt kuin hyvä, mutta toivottavasti pidätte. Ja menkää tsekkaa Joken kanava ja pistäkää vaikka kommentteihin jotain semmoista, mitä mieltä tästä videosta. Ja pistäkää kanava tilaukseen, jos et ole vielä, pistäkää kello ilmoitukset päälle, niin ette sitten missaa mitään mun videoita päästä mahdollisimman aikaisemmin. Ja ne tyypit, jotka oli aikaisessa taas tällä videolla, saa kommentteihin, niin kun, jotka pistää kommentteihin ajoissa, niin sydämen. Ja jotka kommentoi muutenkin jotain positiivista, saa myös sydämen. Mut joo, mä oon Kossu 037. Heippa! Ja mä menen tekemään, pelaamaan äidit salaa tai jotain. En mä tiedä. Heippa!